Kiitoksia. Onko osa jäänyt lounaalta pois, mutta ei se mitään. Joo. Samuli Soorasa, Postimessaging. Pidänkö alussa yritysesittelyn postista? Perustettu 1638. No ei enää ole pitämään. Verkkolaskuosoitteisto. Mitä ihmiset tuolta painaa seuraavaa sivua aina? Mennään pömpelin taakse piiloon. Eli verkkolaskuosoitteisto.fi. Totutummin pelkästään verkkolaskuosoitteisto Suomessa. Hivenen kertausta, mikä tämä on. Eli avoin osoitteisto löytyy osoitteistosta tai web-osoitteesta verkkolaskuosoite.fi. Osoitteistossa on tuki myös muille osoitteille. Se ei ole siis pelkästään laskuille. Eli siis tekninen tuki löytyy. Tällä hetkellähän se on vain laskutusosoitteita. Eli lähtevät osoitteet ja sitten vastaanotto-osoitteet. Lisenssi vapaa. Omistajina toimii verkkolaskuoperaattorit ja välittäjät, eli kuvassa on äkkiä laskettuna reilu 20 eri firmaa, jotka on yhdessä perustaneet sitten verkkolaskuosoitteiston palvelemaan omia asiakkaiden tarpeita, ja sitten se on avoin, eli se on myös kaikille kansalle tehty. Osoitteistossa logiikkana on se, että jokaisella yrityksellä, mitä sieltä löytyy ne omat tiedot, niin heillä on itsellään mahdollisuus ylläpitää niitä tietojaan. Ylläpito tapahtuu olemalla yhteydessä omaan palvelutarjoajaan, joka sitten päivittää ne tiedot taikka sitten antaa valtuutusavaimen, jonka syöttämällä sitten käyttäjä pääsee sitten itse päivittämään sen oman yrityksensä tietoja, mitä hänellä on oikeus ylläpitää. Kaikkea yrityksen tietoa ei voi siis ylläpitää itse, eli Y-tunnusta ei pysty muuttamaan esimerkiksi, vaan se on sitten siellä, ja myös yrityksen virallinen nimi tulee vastaavasti myös YTJ:n kautta. Mutta osoitetiedot, web-sivun osoitteet ja niin edespäin pystyy muuttamaan sitä kautta. Tiedonsiirron rajapinnat täysin automatisoitavissa. Ideanahan se on, että operaattorit kerran päivässä päivittäisivät osoitteet, eli osoitteisto olisi aina ajan tasalla. Tallettaa myös operointiin liittyvää lisätietoa. Sieltä löytyy yrityskohtaiset, tai sanotaan operaattori- ja välittäjäkohtaiset sivut, jossa sitten pystyy välittäjä kertomaan lisätietoa sitten omasta toiminnasta ja antamalla myös verkkolaskutukseen ja verkkolaskuosoitteistoon liittyvää lisätietoa. Osoitteiston ikä on tällä hetkellä noin 4,5 vuotta, ja palataan niihin sitten muihin lukuihin hieman myöhemmin. No, mitä on tapahtunut koko osoitteistossa? Isompaa juttua on ollut se niin kuin vuoden aikana, että länsinaapuri on havainnut, että meillä on erittäin hyvä verkkolaskuosoitteisto Suomessa. On ollut yhteydessä meihin jo aikaisemmin pari vuotta sitten, ja sitten ovat tehneet siellä päätöksen, että hyvältä näyttää, lähdetään kelkkaan mukaan, eli Ruotsiin on perustettu myös samanlainen osoitteisto pohjautuen samaan teknologiaan, mitä tämä meidän kotimainen osoitteisto on. Ja toimitaan myös samana, tai molemmat omilla osanaan omaa yhteistä organisaatiota. Katsotaan organisaatiokaaviota hivenen myöhemmin, ja Ruotsissa se on NEA E-register nimellä, se heidän verkkolaskuosoitteisto siellä. Ruotsissa se otettiin siis käyttöön helmikuussa 2021, mutta sitten julkisesti käyttöön, eli käyttöliittymä aukeni sitten tammikuun 2022 lopulla. No, tässä on sitten organisaatiokaavio englannin kielellä. Koitin saada jonkin sortin puumaista kuvausta tähän, mutta kalvolta vähän loppui myös tila kesken, ja sitten ehkä piirtäjän taidotkin loppu kesken, mutta tämän näköinen tämä on. Eli Suomi on vasemmalla puolella kaaviossa, verkkolaskuosoite.fi, ja sitten oikealta puolelta löytyy neaeregister.se. Kuvassa alimpana on Bell Solutions, joka on siis tekninen toteuttaja. Eli Bellillä on käytännössä hallussa ne koodit ja ne myllyt, millä osoitteisto pyörii.
Sitten meillä on Tieke kotimaisella puolella yhteydessä Bellin välillä ja sitten myös Tieke ja sitä kautta siis varsinkin Timo Simel on sitten mukana sopimuskuvioissa suomalaisen kehitysryhmän mukana ja sitten sieltä sopimuksien takaa vasemmalta ylhäältä löytyy ne kaikki reilu parikymmentä logoa, mitkä näytettiin tuossa ekalla kalvolla, niin ne on siellä sitten. Ja vasemmalla ylhäällä, kun ne omistajat, niin suomalaiset omistajat muodostaa suomalaisen omistajaryhmän. Vastaavalla puolella, että oikealta tulee ruotsalainen omistajaryhmä, jolla sitten on yhteinen omistajaryhmä, joka on myös sitten yhteydessä maakohtaisiin kehitysryhmiin, jotka sitten löytyy siis Suomesta ja Ruotsista. Ja sitä kautta on myös yhteinen ryhmä, eli yhteistyössä tehdään kaikki muutokset, mitä halutaan saada, niin käsitellään niin kuin yhdessä. Ja jos nähdään, että molemmilla puolilla nähdään asia hyväksi, niin sitten tehdään kehitys yhdessä ja pistetään kehityskulut puoliksi. Mikähän ei estä tähän liittämästä sitten lisää maita ja pohjoismaisella tasolla kiinnostusta on herättänyt myös siis tämä myös Norjassa ja Tanskassa, mutta heillä on tällä hetkellä omat kansalliset ratkaisut olemassa. Ja onhan meillä sitten tuossa etelänaapurikin vielä, minkä kanssa keskusteluita on käyty, mutta ei niistä sen enempää. Mainitsin kehitysryhmän, niin sitten vähän nimiä siihen, ketä sieltä löytyy, niin Timo Simel toimii sihteerinä Tieken puolesta ja sitten muut jäsenet on Martti van Pakerolta, Antti Marjala Apex Messagingiltä, Jarmo Markkanen finanssialalta edustaa sitten kaikkia pankkeja, jotka on tuossa mukana ja sitten myös minä olen siinä mukana Samuli Sorsa Posti Messaging. Kokoonnutaan vähintään 2 kertaa vuodessa, monesti kokoonnuttu useammin. Kehitysryhmän tehtävänä on käsitellä esitettyjä muutoksia ja kehitysehdotuksia, eli kuka tahansa saa tehdä kehitysehdotuksen meille. Me käsitellään se, annetaan vastaus, nähdäänkö me se toteuttamisen arvoiseksi. Jos nähdään, että ei, niin sitten myös perustellaan, että minkä takia ei. Statistiikkaa ei ole ihan tämän päivän luvut, on muistaakseni perjantain luvut. Mutta Suomessa on mennyt just viime viikolla puhki 300 000 organisaatiota, jonka osoitteet löytyy. Ja siellä on nyt hivenen alle 601 000 osoitetta, koska se päivittäinen luku hivenen elää, mutta siinäkin ollaan yli 600 000, eli sadat tonnit paukku viime viikon aikana molemmissa luvuissa. Annetaan myös sitten länsinaapurille sen verran kunniaa, että heilläkin meni 300 000 sitten tänä aamuna puhki siellä, eli siellä on 300 200 jotain osoitetta. Mutta jos mennään vielä pidemmälle tuonne länteen, niin Norja ei ole vielä päässyt 250 000, vaan 700 osoitetta taitaa puuttua tämän päivän lukujen mukaan. Eli päästiin ekana taas tasalukuihin. Osoitejakauma on sitä, että siellä on niitä vastaanotto-osoitteita, joka ehkä on se kyllä se tärkeämpi kuin toi lähetysosoite. Eli Suomesta löytyy 282 000 erilaista vastaanottoa tai eri yrityksen vastaanotto-osoitetta. Ja sitten seuraavassa esityksessä Noora taitaa vähän kertoa niistä vähän enempi. Ei mennä noihin. Ja siis 26 aktiivista operaattoria tai välittäjää löytyy Suomen osoitteistosta. Sulkeissa olevat luvut on tässä siis muutosta edelliseen vuoteen ja Norjan luvutkin ovat kasvua, vaikka sieltä nyt plussat näköjään jäänyt edestä pois. Mutta hyvässä kasvumallilla ollaan kasvuvauhdissa. Ruotsin suuri 50% kasvu pohjautuu ihan siihen, että he ovat just niin kuin ottaneet sen käyttöön ja sinne on tullut uusia toimijoita lisää, eli se ei ole ihan niin kuin vertailu kelpoinen täysin, mutta varmaan ensi vuoden luvuissa sitten nähdään toi kasvu. Itse verkkolaskuosoitteisto sivun suosio näkyy tässä käyrässä, eli viikkokohtaista käyrää viimeisen 12 kuukauden ajalta. Voisi sanoa, että 50 000 käyntiä
per kuukausi tulee ja, anteeksi, kyllä, 50 000 per viikko, kun on viikkokohtainen tilasto. Ja 2,6 miljoonaa käyntiä siis vuodessa, joka kertoo, että on aika suosittu sivusto. Muistaakseni siellä on vietetty jopa niin kuin mainosbannerille tilaa siihen etusivulle, että ihan, haluuko Pagero laittaa mainoksen siihen? Tee tarjous. Vitsit, onko Heikki Hietamiehellä nyt? No niin, mennään eteenpäin, vaikka ei tässä paljon enää ole materiaalia jäljellä. Mitä uutta on suunnitteilla? Elikkä en ole Matti Vanhanen, joka sanoi, että keskeneräisistä ei pidä kertoa mitään, vaan kerrotaan tässä, koska sitten seuraavan kerran ehkä vastaavaa pressistä pidetään vuoden päästä. Keskusteluita on käyty kaksivaiheisen tunnistautumisen lisäämistä siihen, eli osoitteistohan on tehty tietoturva-auditointi, ja tämä oli yksi mikä sen myötä kanssa nousi esille. Itse auditoinnissa ei ollut mitään hälyttävää, eli kaikki kunnossa sen osalta. Kaksivaiheinen tunnistautuminen, eli tällä hetkellä kun on vain käyttäjätunnus salasana, eihän siinä mitään huonoa ole, mutta se ei ole ehkä ihan tätä nykypäivää kaikkien tietoturvavaateiden osalta, niin että saadaan se ajan tasalle, niin ollaan keskusteltu ja todennäköisesti tulee tapahtumaan lähiaikoina. Sitten on osoitteiden tyyppikoodien lisääminen, eli mitä Turosen Tapani puhui niistä skeme-ideistä, niin se, että tuotaisiin sinne jatkossa, kun tuodaan osoite, niin kerrottaisiin myös siihen osoitteelle tyyppikoodi. Tällä hetkellähän sinne tuodaan osoitteet, että ne ovat joko Y-tunnus, IBAN tai muu, ja siinä oli ehkä hyvä ajatus alkujaan, mutta sitten kun sillä muulla voi tuoda ne kaikki osoitteet sinne sisään, eli sitä tyyppiä muu, tai onko se nyt Other siellä, niin käytetty sanotaan luovasti, eli sillä saat tuotua kaikki osoitteet, ei tarvitse alkaa tyypittämään niitä, jolloin sinne voi tuoda myös virheellisessä muodossa olevia osoitteita, esimerkiksi ihan näppäilyvirheitä, mitä voi tulla tallennusvaiheessa. Kun osoitteiden tyyppikoodit, eli ne skeme-ID:t 0216 OVT-tunnukselle ja niin edespäin, tuotaisiin sinne, niin osoitteisto voisi latausvaiheessa tarkistaa sitä sen koodin syntaksia vastaan, että onko se osoite oikein. Eli esimerkiksi OVT-tunnuksessa tarkistettaisiin, että se alkuosa on oikein, se 0037, kun se on suomalainen osoite. Sen jälkeen tulee se Y-tunnus, niin Y-tunnuksessahan on tarkastusmerkki, mikä on se 8. merkki, niin se voitaisiin laskea auki se Y-tunnus, että onko se oikein. Eli tietenkään ei voida nähdä, että onko se varmasti se osoite oikein, mutta on osoitteen syntaksi ainakin oikein. Eli siellä on jonkun verran aina välillä havaittu virheellisiä osoitteita, joita on sitten raportoitu osoitteiden omistajille, mutta se on vähän semmoista turhaa semimanuaalista työtä, mikä pitää tehdä semmoista salapoliisityötä. Ja se olisi ehkä helpompi tehdä niin, että hylätään se osoitteen lataus ja siitä tulisi se virheilmoitus ja sen jälkeen se verkkolaskun välittäjä korjaisi sen osoitteen oikeaksi omissa järjestelmissään, koska sitä kautta on se myös se asia, hänen asiakkaansakin saisi sen laskun perille, koska se virheellinen osoite ei todennäköisesti johda mihinkään. Sitten mitä myös Tapani mainitsi, niin Peppol-osoitteita oltaisiin tuomassa sinne. Ei varmaan mitään estettä, mutta omistajaryhmä 26 osakasta, niin heidän pitää käydä keskustelua, että mitä tämä tarkoittaa itse palvelulle, kustannuksille, kuka maksaa, mitä maksaa nyt ja jatkossa ja niin edespäin. Eli ideana olisi, että tuotaisiin sinne osoitteistoon selvästi erilleen näkyviin ne Peppol-osoitteet, ainakin laskuja varten. Mutta kuten alimpana lukee, niin näistä ei ole tehty vielä päätöksiä. Mutta sanotaanko näin, että todennäköisesti on tulossa. Siinä kaikessa lyhykäisyydessään puolet ajasta vasta käytetty, eli kysykää nyt jotain.
Tomi Rusi, Valtiokonttori. Niin onko teillä siinä osoitteiston säännöstö olemassa, että millä tavalla niitä tietoja sinne viedään ja jos on, niin minkälainen sen hallintamalli on? Mietin tässä esimerkiksi tilanteita, jossa edustaja edustaa useampaa eri Y-tunnusta ja se on yhden Y-tunnuksen alla olevat osoitteet. Voi olla, että en ihan ymmärtänyt kysymystä, mutta vastaan jotain, sanotaanko näin. Osoitteistohan pohjautuu niin kuin yritykselle, eli se tavallaan se sivu, mikä aina näytetään per yritys, se pohjautuu siihen Y-tunnukseen. Ja sillä yhdellä Y-tunnuksellahan voi olla monta eri verkkolaskun välittäjää. Eli siellähän voi olla useampi operaattori, useampi pankki. Eli sehän kertoo, että vähän, että sulla olisi useampi postilaatikko olemassa, mihinkä sä voisit postia ottaa sun henkilökohtaista postiasi, mitä sä ottaisit. Että se on niin kuin se. Siinä tavallaan mitään niin kuin rajoitteita ei ole. Siis sulla voi olla useita eri osoitteita siellä. Mutta entäs jos siellä on niin kuin tilanne, että siellä on Y-tunnus, joka edustaa sitten omia asiakkaita, vaikka sanotaan tilitoimisto tai isännöitsijä tai muu vastaava. Että onko tässä niin kuin, että siellä nämä asiakkaat eivät ole omilla Y-tunnuksillaan, vaan ovat sen yksittäisen edustajan Y-tunnuksen alla osoitteistossa? Se on siis mahdollista tehdä molemmin päin. Elikkä se on se tavallaan, miten se... Kaikki on omalla Y-tunnuksella, mutta on olemassa esimerkiksi isännöitsijä toimistoita, jotka käyttää niin kuin omaa tunnustaan ja sitten jakaa niille omille taloyhtiöilleen sinne niitä omaan Y-tunnukseen pohjautuvia. Siellä on se tarkenne, miten he käyttävät sitten. Se ei ole ehkä se suositeltava tapa, vaan kyllä se olisi parempi, että se asunto-osakeyhtiö tai mikä tahansa nyt siellä onkaan sitten, niin se olisi niin kuin omalla tunnuksellaan. Mutta siis molemmat onnistuu, mutta ei voida suositella. Niin kuin. Käytäntökin nyt valitettavasti osoittaa, että näin on tehty. Yksi tiedossa oleva puutehan on se, että kun tämähän siis pohjautuu Y-tunnukseen, niin meillähän on esimerkiksi tiehoitokuntia, jollekka ei enää nykyään myönnetä lainkaan Y-tunnuksia, koska niin kuin siinä on niin kuin verottaja tehnyt linjauksen, niin valtiohallinto, jos voi sitten tehdä asialle jotain, että Y-tunnuksen saisi. Tai sitten joissain tilanteissa sinne varmaan pitää mahdollistaa joku muu tunnus tällaisille toimijoille, jotka ei Y-tunnusta saa, niin joku muu yksilövä rekisteritunnus, mikä saataisiin sinne sitten Y-tunnuksen rinnalle, millä se voitaisiin tuoda. Joo, tämä oli tosi hyvä juttu, Samuli, kun otit esille, ja tämä on yksi ongelma, koska meillä on kalahoitokuntia, tiehoitokuntia, erilaisia tällaisia tahoja, joilla ei ole Y-tunnusta. Ja ennen he saivat niin kuin Y-tunnuksen kaupparekkarista niin kuin tilaamalla. Valtionhallinto myönsi Y-tunnuksen. Sitten tultiin siihen vaiheeseen, että siellä joku räknäili näitä sisäisiä raha-asioita ja totesi, että aina kun me annetaan Y-tunnus, tämä maksaa rahaa, kuka maksaa. Ja sitten sen jälkeen se lopetettiin ja nyt me ollaan sitten siinä tilanteessa, että mitäs me hoidetaan nämä. Koska meillä on tietyt tsekkausmenetelmät siellä verkkolaskuosoitteistossa ja se perustuu siihen Y-tunnukseen, niin millä ihmeen me saadaan nämä hoidettua, koska nekin haluaisi verkkolaskuja. Niin tästä nyt varmaan Valtiokonttori ottaa kopin, että teiltä löytyy joku raahana tuonne kaupparekkariin, että myöntäkää jatkossakin niitä Y-tunnuksia, jotta tämä saadaan hoidettua kuntoon. Hyvin pesit kädet jo siitä hommasta. Tuolla oli Timo vissi käsi ylhäällä ylärivissä. Joo, kysymys siitä PEPPOL-osoitteiden tuomisesta tuohon kansalliseen osoitteistoon, niin kun siellä kansainvälisessä direktori.peppol.eu, ne pitäisi näkyä, että ulkomaiset laskun lähettäjät löytää,
Niin kuinka päin te ajattelette, että kirjaako operaattorit nyt sitten molempiin, vai voisiko ne kirjata pelkästään tähän suomalaiseen verkkolaskusotteistoon, olisi teillä integraatio sinne kansainväliseen? Onko tota niin kuin mietitty? No jos en ihan väärässä, että keskustelut on käyty niin, että siis operaattorit voivat tuoda ne, mikäli he on siis myös Peppol-verkostossa, niin voi tuoda ne osoitteet, mutta sitten myös valtion Peppol Authoritin kautta tulisi sitten oma osoitteisto, joka sitten olisi myös yhteydessä sitten verkkolaskuosoitteistoon. Eli siis verkkolaskuosoitteistosta löytyisi jatkossa suomalaiset Peppol-osoitteet joko sitten niin kuin valtiokonttori tuomana taikka ja tai sitten näiden Peppol-toimijoiden access pointtien SMP:n tiedot tuotaisiin sinne myös. Joo. No lähinnä, että ne kansainväliset laskun lähettäjätkin pysyy niin kuin mielessä, että sinnekin se pitää tiedottaa se suomalaisen yrityksen Peppol-osoite. Ja tässä on vähän sellainen, että operaattorit ehkä tekee kynnystä, jos ne rupeaa laskuttamaan siitä niin kuin osoitteiden lisäämisestä. Et miettikää se, että se on mahdollisimman suoraviivasta operaattoreille se osoitteen lisääminen, ettei tarvitse ylläpitää monessa paikassa. Kyllä se näin on ajateltu jo. Joo. Ja siis Peppol-direktorissahan ei löydy taas kaikkia osoitteita, että sekin on niin kuin vajaa, että sinne ei kaikki jostain syystä tuo niitä osoitteita. Mutta täällä on chatissa kysymyksiä. Onko koko osoitteisto saatavissa, ostettavissa CSV-muodossa? On, hintaa en muista. Löytyy kyllä sieltä verkkolaskuosoitteiston sivulta. Voi ostaa siis kertalatausoikeuden, eli lataa yhden kerran, saat ladattua sen, tai sitten jatkuva latausoikeus, eli saat ladata niin usein kuin haluat. Ja löytyy siis, sieltä löytyy JSONia, sieltä löytyy XML ja CSVtä ja niin edespäin. Eli eri formaatteja löytyy. Sitten täällä on ehdotus täällä näin, että verkkolaskuosoitteessa olevan korjauspyyntöpainikkeen kautta voisi käyttää lähettää viestin osoitteen haltijalle. Nyt viesti on palannut korjauspyynnön tekijälle. Eli kun sitä painaa sitä nappia, niin nyt se tulee, lähtee viesti operaattorille ja korjauspyynnön tekijälle, eli mikä osoite siinä on mainittu. Eli ilmeisesti haluaa, että myös kenen osoitteesta on kysymys, niin sille myös menisi. Niin, eli se tarkoittaa sitä, että operaattoreiden pitäisi tuoda, aina kun osoite tuodaan, niin sinne pitäisi tuoda myös sitten se Y-tunnuksen takaa löytyvä osoite. No se voidaan ottaa kehitysehdotukseksi vastaan, mutta mä uskon, että se voi olla aika työläs per operaattori toteuttaa. En tiedä, mistä kannasta kukakin hakee ja mitä tietoa sieltä löytyy. Ok, sitten täällä, että onko verkkolaskuosoitteiston yhteydessä pohdittu laskun lähettäjän ja tai vastaanottajan prokuraoikeuksien tarkistamista? Niin, mä just mietin, että nimen kirjoit. Se henkilö, se lähtee yrityksen järjestelmästä, että on prokuraatio. Niin ainoa siis, mikä on, niin on tämmöinen, niin kuin, mikä tähän voisi liittyä, että jos haluat saada sen valtuutusavaimen, millä niitä yrityksen tietoja pääsee muuttamaan, niin sen operaattorin tai siis sen verkkolaskun välittäjän pitää jollain tavalla pystyä varmentamaan, että se on oikea taho, jolle sen avaimen voi myöntää. Eli ei pitäisi myytää kenelle tahansa, kuka sitä pyytää, vaan katsoa, että on esimerkiksi prokura tai joku muu sanotaan näin, edustusoikeus siihen yritykseen, että saa sen avaimen haltuunsa. Ok. Ja sitten tuolla Skeme ID:stä vielä, että nyt kerrottiin, että se olisi 0216 ja aiemmissa esityksessä 0037. Onko nämä kaksi eri Skeme ID:tä? Kyllä ne oikeastaan on. Jos mennään katsomaan se, että se 0037 perustuu vanhaan LY-tunnukseen, jonka sitten menee katsoa sitä kuvausta, mikä löytyy se SFS, onko se nyt 5748 ulkomuistista, nyt tulee numeroita tässä näin, niin siellä se lopputarkenne on 4 merkkiä ja OVT-tunnus käyttää 5. Eli se
monessa tapauksessa toimisi myös, mutta tämä osoitekäytäntö, missä se on, on, että se on 0037 plus Y-tunnus plus maksimissaan 5 merkkiä se tarkenne, niin jos luetaan se 0037 kuvaus, mikä löytyy, niin, niin se ei salli oikeasti sitä 5 merkin tarkennusta, jonka takia on haettu sitten se 0216, mikä kuvaa sitten oikealla tavalla sen OVT-tunnuksen. Odota hetki. Virkka pitää malttaa. Kiitos. Joo, Pirkko Vedenpää. Eurooppa-normin koodistut päivittyy noin 2 kertaa vuodessa. Ne julkaistaan aina keväällä ja syksyllä. Ja uusimpaan EU-normikoodiston EAS- ja ICD-koodeihin Suomi haki uusia koodeja 4 kappaletta. Ja ne löytyy sieltä CEFin sivuilta. Eli tämä johtuu, miksi tämä tunnus on muuttunut, se, että EU-normin koodistot ovat täydentyneet. Kiitoksia. Ja sitten täällä on siis 02, 12, 13, 15, 16, mitkä ne on ne. Se 14 meni johonkin muualle sitä välistä. Joku pääsi väliin. Ja täällä on sitten yleinen kysymys kaikille seminaarin osallistujille ja kuuntelijoille. Tämmöinen kysymys, että käyttääkö joku kuuntelijoista tuota verkkolaskuosoitteiston latausta ja teettekö laskutusosoite muutokseen sen tiedoston perusteella ja kuinka usein lataatte tiedoston? Eli käykää kirjoittamassa, vai onko, haluatko täällä joku kommentoida? Mutta muut, jotka on siellä verkon takana, niin käykää kommentoimassa, antamassa vinkkejä. Täällä ainakin hiljasta. Mutta siis latausoikeuksiahan on myyty ihan hyvä määrä, eikö näin ole? Eli kehitystyötä on pystytty tavallaan kustantamaan siis näillä latausoikeuksista. Kyllä, joo. Niitä on noin. Kyllä, joo. Eli ei joo, kukaan ei tänne chatti ole kirjoittanut, niin, eikä lisäkysymyksiä tule, niin oliko se tässä sitten? Kiitoksia. Kiitos.